Jep, täällä testailut jatkuu. Noitten videoitten kanssa. No. No niin, katsotaan sitten, kun saadaan virtaa näihin vehkeisiin. Ensin näihin laitteisiin virtaa, niin edes nää sitten sanoo nämä laitteet. Noin. Sytty. Noniin. Noniin. Tuli virta. Katso taas, miten meitsin käy. Pitäis tästä joku VHS-kasetti koneeseen ja katsotaan, lähteekö päälle. Äärettömälle tosta ja painetaan tosta stoppi ja sitten otetaan kasetti ulos. Mitäs tässä on sitten? Otetaan tässä toinen nauha ja katsotaan sitä. Toinen nauha sisään ja katsotaan, miten meidän käy. Toimii, kaukosäätimet toimii hienosti. Tuolla vaihtuu kanava. Noin. Noin. Tossa lähti toi päälle, joo. Jep, nää toimii oikein hienosti. Nää toimii hienosti, nää videot. Joo, noissa ei oo mitään vikaa ja kaukosäätimet. Tää kaukosäädin toimii hienosti. Joo, ei oo mitään vikaa. Philipsi. Joo, Philipsin kaukosäädin, joo, ei oo mitään vikaa. Jep. Noi on kunnossa. Jatketaan taas harjoituksia täältä.